Jatketaan seminaaria, eli meillä tässä ennen lounastaukoa, lounas on siis omakustanteinen, meillä on vielä kaksi esitystä, nämä kaksi seuraavaa esitystä tarjoaa nyt tämmöisen niin kuin ammattilaisen profession näkökulman tähän päivän aihepiiriin. Meillä on ensin Pekka Hentonen, dosentti Tampereen yliopistosta, joka puhuu tiedonhallinnan kuvausten yhdistämisestä, tämmöinen näkökulma tähän päivän teemaan, ja sitten sen jälkeen Susanna Kokkisen esitys. Pekka, ole hyvä. Kiitoksia. Mukava olla pitkästä aikaa, tai niin pitkästä aikaa, muutama vuosi sitten olin täällä puhumassa myöskin, ja mukava, että arkistokeskus on kutsuttu jälleen. Kiitoksia siitä. Täällä on paljon tuttuja kasvoja yleisössä, joskus on semmoisia, että ollaan tavattu useinkin joskus ja harvemmin, jotkut on nykyisin lähinnä somesta tuttuja, ehkä vaan somesta tuttuja, tämä maailma kehittyy. Mä puhun siis tiedonhallinnan kuvausten yhdistämisestä asiakirjahallinnan näkökulmasta, ja nyt kun katsoo tuota teidän ohjelmaa, niin sinähän tiedonhallintalaki on hyvin vahvasti esillä. Ja ehkä nyt joku ajattelee, että nyt sieltä yliopistosta tulee ihminen, joka kertoo, että miten tämä oikein on ja miten se hoitetaan ja näin te sen teette. No, minä en tule tekemään tätä. Otan pettymyksen heti alkuun. Sen sijaan mä puhun vähän yleisemmin siitä, että mitä tämä kuvausten yhdistäminen voisi olla tai mitä se vaatii ja millaisia ongelmia siinä on. Ja mulla on vähän semmoinen linnun silmäperspektiivi, eli katson kaukaa ja vähän abstraktisti tätä asiaa sen sijaan, että te siellä nytkin savessa sitten itse voitte lakitekstiä ja koetatte sitä tulkita. Sen vuoksi mä en myöskään tästä tiedonhallintalaista tässä puhu, koska mä oon sitä kuitenkin sen verran kaukana ja en sillä tavalla joudu sen kanssa painemaan. Tämä olisi tosiaan suorittaa teille kertomaan, että mitä se laki on ja mitä se sisältää. Tiedätte sen paljon paremmin kuin minä. Mutta voisin aloittaa alkuun sillä, että missä mielessä tällainen yhdistäminen voisi olla erittäin hyvä idea. Koska jos me ajatellaan niin tätä kehitystä, mikä meillä on ollut tällä alalla ja meidän kuvauksia, siis lähinnä arkistonmuodostussuunnitelmaa tai tiedonhallintasuunnitelmaa, millä nimellä sitä kutsutaankin, niin sillähän on jo pitkä historia takana. Eli esitettiin tämä idea 80-luvun alussa. Sitten tehtäväpohjaisuus vakiintui ilmeisesti siinä 90-luvulla. Se oli siihen asti semmoinen optio, mutta se toinenkin vaihtoehto, eli tämä paha ABC-kaava oli ainakin Lantaralla luvallinen. Haluaisin kysyä, että kuinka monella vielä on ABC-kaavasta jäänteitä suunnitelmassa. Jotkut rohkeat tunnustaa mulle, että kuntasektorilla niitä on vieläkin enemmän. Mutta siis joka tapauksessa kehitys on se, että nythän meillä pitäisi olla vain tehtäväpohjaista. Sitten ryhdyttiin puhumaan siitä, että integroidaanpas nämä suunnitelmat noihin asian käsittelyjärjestelmiin, ja se tuli varmaan sähköyhtiössä 2005. Sitten keksittiin, että okei, tämähän voisi automatisoida tätä käsittelyä ehkä laajemminkin ja sitten riittää tämä suunnitelma niin kuin omaksi systeemikseen. Ja se tapahtui ehkä siinä sitten 4-5 vuotta myöhemmin, 10 vuotta sitten suurin piirtein. Ja sitten kun huomattiin, että prosessivaiheen kuvaaminen on niin hirveän työlästä, niin samanaikaisesti ajateltiin, että mitäs jos tehtäisiin tämmöisiä yhteisiä suunnitelmia. No, nyt kun ajattelee tätä kehitystä, niin mehän ollaan koko ajan toimittu semmoisella tietyllä paradigmalla, joka on se, että meillä on kohteena yksi organisaatio, tai jos niitä organisaatioita on useampia, niin sitten ne organisaatiot, jotka tekee tätä kuvausta, niin ne tekee sitä yhdessä samanlaisena toimijana, joilla on ne samat tehtävät, kuten esimerkiksi kunnat tai yliopistot tai mitkä nyt instanssit mahtaakaan näitä. Eli meillä on menty tällä tietyllä speksillä, joka on kyllä muuttanut muotoaan ja kehittynyt, mutta periaatteessa niin kuin tämä idea on jossain mielessä ollut sama. Ja nyt mä kysyisin vähän, että onkohan tämän paradigman niin kuin aikakausi menossa umpeen. Tarvittaisiko jotain muuta? Ja tämä perustuu oikeastaan siihen, mitä mä oon keskustellut kansallisarkiston ihmisten kanssa. Tämä on siis huonoa puhua kansallisarkiston puolesta asioista, mutta tämmöisen kuvan mä oon saanut siitä, mitä tarvittaisiin. Eli että kun katsotaan, miten tätä tietoa nyt tuolla digitaalisessa maailmassa oikein hanskataan, niin
Se on tämmöistä toimintaa, jossa meillä on tehtäväalueita, jossa on paljon erilaisia organisaatioita. Meillä on esimerkiksi julkishallinto, sitten meillä on kunnat ja valtio molemmat, sitten meillä on yksityinen sektori, sitten meillä on tämmöistä julkishallinnollista tehtävää hoitavat tahot, jotka on siinä jossain välimaastossa, ja ne kaikki tekee jotain yhdessä. Prosessit on yhteisiä, tosin tämä riippuu vähän tulkinnasta, mitä me katsotaan prosessiksi, mistä se alkaa, mihin se päättyy, ja se on niin yksiselitteistä, niin kuin ei mikään mukaan ole. Tietojärjestelmät on yhteisiä, jossain määrin aika näille toimijoille. Ja kun ajattelee, että niin esimerkiksi sotehan on hyvä esimerkki siitä tällaisesta toimintakentästä. Ja nyt mä olen ymmärtänyt, että ainakin jos ajatellaan niin kuin arvonmäärityksessä tälleen kansallisella tasolla, niin silloin meidän pitäisi pystyä jotenkin katsomaan sitten näitä toimintakokonaisuuksia tästä näkökulmasta. Eli ei niin, että jollain sotessa tai muussa, niin jokainen organisaatio tai samankaltaiset organisaatiot lähettää yhdessä jonkun suunnitelman, jonka perusteella sitä arvonmäärityksestä tehdään, vaan jossain pitäisi olla sellainen kokonaisnäkökulma, jolla pystytään katsomaan koko sote-aluetta ja sitten sanomaan, että tämä on tärkeää, tämä on tässä vähemmän tärkeää, tuo on tuolla, tuo on myös tuolla. Se tapa toimia, niin tämä meidän paradigma perustuu, eli organisaatiot tekee näitä suunnitelmia, niin se ei vaan toimi, koska silloin siitä samasta toiminta-alueesta tulee aina pala kerrallaan tarkasteltavaksi tällaisessa prosessissa. Joten me tarvittaisiin mun edekseni sellaisia tiedonvälinen kuvauksia, jotka esittää eri organisaatioiden tiedot samalla toiminta-alueella. Se ainakin näyttäisi palvelevan pääarkistoa, kun se ottaa tätä kulttuuriperinnön säilyttämisen valmistehtävää. Minä en tiedä sitten, että olisiko siitä hyötyä teille, jotka ette ole pääarkistossa töissä, mitä se viranomaisten näkökulmasta näyttäisi, olisiko sitä mitään etua. En osaa sanoa. Tämä olisi minusta sellainen, mistä olisi ihan niin kiva keskustella joskus jossain. Minä olisin halukas kuulemaan teiltä ajatuksia tästä niin privaatisti ja saa kirjoittaakin saavannan sähköpostiosoitteen tuossa lopussa. Ja se on tietysti mukavaa, jos joku vaikka ammattilehteekin kirjoittaisi tällaisista asioista. Mutta tietysti tämä on hyvin avoin asia. Kysymys tietysti on se, että mitä tämä toiminta-alue nyt tarkoittaisi, miten se määräytyisi. Onko meillä olemassa joku muu jäsenys tästä digitaalisesta informaatiosta, joka niin toimisi jo pohjana, vai se olisi jonkunlainen toisenlainen hahmotustapa? Miten tällaiset kuvaukset tehtäisiin, millaisella prosessilla kukaan tekisi mitä ja mitä ne olisi? Se on tietysti kaikki täysin oikein. Mutta mulla on sellainen tunne, että jotain tämmöistä ehkä olisi kiva olla. Ja me ei ehkä voida jatkaa tähän vanhaan malliin. Tällainen peruskysymys tiedon mallintamisessa on mun mielessä se, että mitä se oikeastaan on. Koska mehän kuvaillaan siinä jotakin, ja kaikessa kuvailussa niin kuin se peruskysymys on se, että onko se jotain sellaista, jossa me esitetään niin kuin reaalimaailman piirteitä. Ja ne piirteet sitten on tai ei, ja sitten ne kuvataan tai niin, näin. Tai sitten onko se jotain sellaista suunnittelua, jossa me vastataan johonkin tarpeeseen, johonkin vaatimuksiin tekemällä sellaisia tietorakenteita, jotka vastaa näitä tarpeita. Ja tästä voi tietysti olla moniakin eri mielipiteitä. Minä itse edustan sitä koulukuntaa, joka mukaan tämä on enemmänkin tätä jälkimmäistä. Jolloin se on niin kuin tämmöistä, jossa tehdään jotakin vastaamaan jotakin tarvetta. Esimerkkinä on perhe. Perhehän on aika yksiselitteinen asia. Kaikki me tiedetään, mikä on perhe. Helppohan se on kuvata. Vai onko? Kun ruvetaan miettimään, niin meillä on siinä vanhempia lapsia. No joo, se on varmaan selvä, se on varmaan se perhe. Mutta sitten voidaan kysyä, että onko se sukupuolet tärkeitä. Pitääkö meidän tietää, että siellä on miehiä ja naisia? Tai ehkä miehiä ja naisia ja naisia? Onko ne lapsen sukupuolet tärkeitä? Onko tämä perhe sellainen, että se esittää biologisia suhteita? Vai adoptiosuhteita? Vai kasvatusvanhemmuutta? Koostuuko se siitä, että siellä on avioliitossa oleva pariskunta? Vai avoliitossa oleva pariskunta? Vai jotain muuta? Ehkä ne vaan elää sen saman jääkaapin ympärillä. Ehkä sekin on. Tässä tullaan siihen kysymykseen, että kun me tehdään jotain kuvausta, niin silloin se vastaa johonkin tarpeeseen. Ja riippuen siitä, että ollaanko me hintarotukseen tätä tekemässä, niin nämä seikat on sitten tärkeitä tai ne ei ole. Ja mun mielestä tämä koskee myöskin tiedonhallinnan kuvauksia. Toinen peruskysymys tai toinen näkökulma oikeastaan tähän asiaan on se, että
jos ajatellaan vaikka karttoja, niin aina kuvaa kaikki samaa asiaa, mutta sitten meillä on tämmöisiä karttoja, jotka kuvaa vaikka energiankulutusta tai poliittisia rajalinjoja tai ilmastoa. Siinä on joku yhteinen pohja, joka tulee tästä fysikaalisesta maailmasta, mutta sitten kun ne kuvaukset on tehty eri tarkoituksiin, niin niissä olisikin jotain sellaista, mikä antaa niille sen yhteisen pohjan ja tekee niistä jollain tavalla vertailtavia, vaikka mä en tiedä, onko sillä vertailla mitään mielekkyyttä. Mutta eri tarkoituksissa meillä on jälleen erilainen kuvaus. Kartat on siinä mielessä selkeä tapaus, että kun siinä on tämä fysikaalinen maailma, niin voidaan tietysti objektiivisesti olla sitä mieltä, että Eurooppa on esimerkiksi tollainen, ja siinä tulee sellainen tietynlainen yksimielisyyden aste niille kuvauksille. Mutta kun me puhutaan tiedonhallinnasta, niin mä kysyisin, että onko meillä mitään tällaista todellista pohjaa. Mä tiedän, että arkistoimiston käytännöllisiä, niin on kaikkea abstraktia hömpötystä, mutta mä sanon silti, että tälleen voisi kysyä, että missä määrin kaikki se, minkä kanssa me operoidaan, on tämmöisiä sosiaalisia konstruktioita, jotka me luodaan. Jos me ajatellaan vaikka arkistoa, niin sitähän ei de facto ole olemassa, niin me ollaan se määritelty, nimetty ja kuvaettu. Ei se ole mikään sellainen, joka on tuolla sillä tavalla, että me voidaan se niin kuin nähdä. Muuta kuin sitten ehkä yhdessä tilassa, mutta silloinkin se täytyy niin kuin nimetä ja tunnistaa arkistoksi. Tai jossain mielessä vaan meidän sopimus, tollainen se on. Ja digitaalisessa maailmassahan kaikki on enemmän tai vähemmän tällaista. Sillä on pohjalla se dokumentti, jonkinnäköinen datakokonaisuus, joka varmaankin on kiistotta, jos sulla ei tavalla olemassa. Tosin eihän siinäkään mikään ole kiistattomta, jos mä ajatellaan vaikka Excel-taulukkoa, niin Excel on kyllä se faili siellä, mutta sitten osa siitä tiedosta, joka tarvitset sen tulkintaan, niin onkin jossain muualla, se on siellä asetuksissa ja muissa. Excel-raja silläkin tasolla on jo epäselvä. Ja sitten kun ruvetaan puhumaan suuremmista kokonaisuuksista, mikä muodostaa yhden asiakirjan ja näin poispäin, niin tullaan kyllä tämmöisiin ongelmiin. Tehtävät on tästä hyvä esimerkki. Jos me puhutaan, mehän tehdään tehtäväpohjaista suunnittelua. Sehän on se meidän slogani. Mutta sitten kun kysytään, että mikä se on se tehtävä, niin se voi monellekseni olla mikä tahansa näistä. Se voi olla toimintojen suurin yksikkö, se voi olla joukko alempia tehtäviä, se voi olla joku päämäärä tai tavoite, johon pyritään, se voi olla vastuualue, se voi olla syy sille, että tehdään jotakin. Ja voidaanko me sanoa sitten, että jokin näistä on väärä? Tuo ei ole tehtävä, se on tuo toinen. Mun mielestä me ei voida sanoa näin. Me voidaan hahmottaa tätä eri tavoilla ja kaikki nämä tavat on jossain mielessä varmaan hyviä. Ja sitten kun me otetaan huomioon se, että tietysti me voidaan sopia siitä, että me tarkoitetaan tehtävällä tiettyä asiaa, mutta sitten kun me, jos me sovitaan myöskin menetelmistä esimerkiksi, että se tehtävä tunnistetaan nimeltään katsoen lainsäädäntöä. Ja sitten me ollaan sovittu, että se on vaikkapa toimintojen suurin yksikkö. Mitäs me sitten tehdään, kun lainsäädännöstä ei löydykään sellaista? Taas me ollaan vähän epäselvässä tilanteessa. Voidaan hahmottaa tehtäviä eri tavoilla prosessien, organisaatiorakenteiden, palveluiden ja lainsäädännön kautta. Ja luultavasti se tulos on näissä kaikissa aina jollain erilainen. Samoin kuin jos me käytetään erilaista menetelmää. Jos me ruvetaan tutkimaan lakitekstiä, ruvetaan tutkimaan organisaation omia dokumentteja. Jos me ruvetaan kysymään, että miten työntekijät itse hahmottaa sen tehtävän, tai miten jotkut muut ulkopoliiset hahmottaa sen tehtävän, niin uskoisin, että me päästään aina vähän erilaiseen tulokseen. Ja huomatkaa, tässä me puhutaan vain meidän alueen sisällä tapahtuvasta keskustelusta. Ja nyt me puhutaan sitten eri tiedonhallintamallien tai kuvausten yhdistämisestä. Eli, tämä kyllä hyppäsi vähän niin liian nopeasti tuonne noin. No, ihan vielä lopussa. Eli ehkä huomaatte sen, että mä suhtaudun jossain määrin skeptisesti tähän yhdistämisen ideaan, vaikka se mun mielestä tietyssä mielessä on erittäin idea, erittäin hyvä ajatus. Ja mä kannatan lämpimästi tällaista työtä. Se on vaan musta vaikeampaa kuin mitä se ehkä ensiksi tuntuu. Ja yksi mahdollisuus tässä tietysti on se, että tämä kokonaisarkkitehtuuri, joka ilmeisesti saattaisi olla yksi, mihin näitä meidänkin kuvauksia yhdistettäisiin, niin se olisi sitten se pohja, joka mahdollistaisi tällaisen. Mutta mä olen nyt ymmärtänyt, että kokonaisarkkitehtuuri on passee ja jotain, että mä en tiedä oikein mitä tässä ollaan yhdistämässä mihin. Mutta mä jätän tämän tielle muille ihmisille keskusteltaviksi, koska ja puhun vaan ylipäänsä siitä sitten, että mitä jos me nyt yritettäisiin sitten yhdistää jotain kokonaisarkkitehtuurin kaltaista sitten asiakirjahallinnan kuvauksia, niin mitä sitten tapahtuisi?
Ensinnäkin me nähdään aika suoraan, että tässä on hyvin erilaisia asioita, mistä me puhutaan. Toisella puhutaan palvelusta, vielä tässä on tehtäviä. Toisella puhutaan tietovirroista, meillä on tämmöisiä asiakirjatyyppejä. Sitten nyt täällä on toimintaprosessi. Meille taas ehkä keskeisempi on tämmöinen tiedon käsittelyprosessi. Toisella on tietojärjestelmät ehkä fokuksessa. Meillä taas sitten tämmöiset asiakirjojen muodostamat kokonaisuudet. Eli puhutaan jollain tavalla samasta asiasta, mutta tämä käsitteistö on niin kuin ihan erilainen. Ja se herättää tietysti monenlaisia kysymyksiä. Ensimmäinen on, ja mun mielestä aika tärkeää on se, että kun tällä alalla on tehty tämmöistä tehtäväpohjaisista arvonmääritystä. Me ollaan jäsennetty sekä julkishallintoa kokonaisuutena että tiettyjä organisaatioita sitä näkökulmasta, että mitä se tekee. Ja sitten katsottu, että nämä on niitä tärkeitä tehtäviä, joista otetaan tarvitsee jäädä. Ja nuo on sitten niitä vähemmän tärkeitä, joista vähemmän tietoa tarvitsee jäädä talteen. Niin jos meillä onkin semmoinen jäsenyys, joka ei ole tehtäväpohjainen, vaan se keskittyy palveluihin, niin mitä se merkitsisi? Mitä se arvonmääritys tällaisessa tilanteessa olisi? Mä en tiedä. Tuossa on nyt napattu netistä yhden tämmöisen organisaation, en edes katsonut kunnollisen nimeä, katsoin vaan, että tuossa on näitä palveluita kuvattuna. Että tollasia ne on. Että mitä, voidaanko me sanoa esimerkiksi, että joku näistä palveluista on tärkeämpi kuin toinen ja toisesta ei tarvitse jotain jäädä sitten. Voi olla, että näin on. Kyllä tuossa näyttää jotain semmoistakin olevan. Mutta toisaalta jos ehkä tehtäviä ja sitten palveluita ajattelee, niin voisi ajatella, että usein palvelun rakentaminen koostuu useista tehtävistä. Ehkä. Tästä mulla ei ole mitään selvää käsitystä. Mä en tiedä, onko teillä. Mielelläni kuulisin, kun te joudutte tämän asian kanssa painiskelemaan. Joka tapauksessa, jos ajatellaan, että lähdettäisiin palvelupohjaisesti tekemään arvonmäärrystä, niin se olisi minusta tosi mielenkiintoista. Varmaan tulos olisi erilainen. Ehkä se voisi olla ihan hyvä. Mutta se olisi ainakin jotain sellaista, jota kukaan ei ole koskaan missään muunnellekseni tehnyt. Joten se olisi niin kuin tälleen arkistoteoreettisesti ja kansainvälisesti ihan mielenkiintoinen projekti. Mielelläni lähden mukaan tällaiseen hankkeeseen. Ylipäänsä lähden mielellään mukaan näkin teidän hankkeisiin, että vähän näen, että millaisten asioiden kanssa siellä painiskelette. Että jos tarvitsette tämmöisen yrittämän teoreetikon sinne nurkkaan, kun te teette töitä, niin mielelläni ilmoittaudun halukkaaksi. Ja vaikka tekemäänkin jotain sikä tunnista on apua. Mutta siis tämä on niin sellainen suuri periaatteellinen kysymys. Maailmanlaajuisesti meillä on tehtäväpohjaista arvonmääritystä. Mitä jos meillä ei ole mitään tehtäväpohjaisia kuvauksia ja kuitenkin koittaa sitä arvonmääritystä? Mitä siitä tulee? Sitten prosessit. Prosessit on sellainen, että kun katsoo näitä erilaisia kuvauksia, niin ne nyt ainakin tuntuu siltä, että tuo löytyy sekä mieltä ja tuo löytyy sekä noilta, että siinä on se sama asia. No, mä nyt kysyn, että onko siinä oikeasti se sama asia. Niin kuin mä sanoin jo, niin meillähän on tavallaan kahdenlaisia prosesseja. Meillä on toimintaprosesseja ja sitten meillä on tiedon käsittelyprosesseja. Mitä kiinnostaa enemmän sen jälkimmäinen kuin se ensimmäinen. Jos me katsotaan, miten prosessi on määritelty JHS 152, niin siinä sanotaan, että se on joukko toisensa liittyviä toimintoja, joiden avulla syötteet muutetaan tuloksiksi. Sitten kun katsotaan taas toimintaprosessien analysointia teosekirjahallinnan tarpeeseen, joka isostaan läpi, niin siellä puhutaan siitä, että toimintaprosessi on yksi tai useampi toimenpideketju, jotka vaaditaan tuottamaan sovittujen sääntöjen mukainen lopputulos. Ja toimenpide taas on kahden tai useamman osapuolen tai järjestelmän yhteistoiminnasta muodostuvaa toimintaprosessin pienin yksikkö. Onko tämä nyt sama asia? Mun mielestä se nyt ei ole määritelmällisesti sama asia. Mä en sano sitä, etteikö se jäsenys, joka tarvitaan, voisi olla sitten sellainen, että se palvelee samanaikaisesti kumpaakin. Että välttämättä se, että meillä on tietynlainen tapa kuvata prosessia ja sitten tämä toisenlainen tapa kuvata prosessia, niin mä en sano, että se tulos olisi niin erilainen, että niitä ei voitaisi yhdistää. Mutta mä en tiedä. Enkä mä usko, että kukaan mukaan tietää, mutta tämä näyttää tietysti semmoiselta alueelta, että tässä saattaisi olla niin sellainen hyväkäs sanssi. Tästäkin kuulisin mielelläni teidän kokemuksia ja mielipiteitä, koska tehän teidän niitä prosesseja väännätte. Minä vaan puhun niistä täällä. Eli tässä on niin monenlaisia jännitteitä. Siinä on nyt se, että mitä me oikein kuvataan, millaisia ne asiat on, mitä me kuvataan, miten me,
miten me nimetään ja miten ne tunnistetaan. Sitten missä tarkoituksessa niitä kuvataan, onko tavoitteena yhteensopivuus tietojärjestelmien välillä, onko tavoitteena se, että kansalaiset ymmärtää, mistä mitä tietoja heistä on tuolla, onko tavoitteena ohjeistaa kansalaisia, kelle tämä kuvaus on tarkoitettu, onko se tehty IT-ihmisille, onko se tehty henkilökunnalle, mitä tämä kuvaus tekee, informoiko se organisaatiota siitä, miten pitää toimia tiedon kanssa, ohjaako se ihmisiä vai automatisoiko se prosesseja, tuottaako se metatietoja jonnekin, kuvailuja jonnekin arkista järjestelmää, kaikki erilaisia asioita. Luultavasti ne kuvaukset ei voi olla sisällöltään ihan samanlaisia. Miten kuvaus on implementoitu? Onko se sitten tällainen palikka jossain, joka sitten siellä järjestelmän sisällä operoi? Vai onko se enemmänkin kuin tämmöinen Excel-taulukko tai PDF tai joku muu, jota luetaan, kun trapeen tulee? Kuinka tarkasti me kuvataan? Mikä on se tarkkuustaso? Siinä on varmasti eroja, koska se tietysti vaihtelee taas tästä käyttötarkoituksesta riippuen. Ja sitten sekin on mun mielestä hyvä huomata, että mehän voidaan kuvata joko olemassa olevaa tilaa tai sitten tavoitetilaa. Jos me ajatellaan meidän alan kuvauksia, niin nehän on enemmän tätä olemassa olevan tilan kuvausta tai ehkä tavoitetilaakin siinä mielessä, että me ohjeistetaan jollain tavalla organisaatiota toimimaan tietyllä tavalla niiden tietojen kanssa, mutta periaatteessa ainakin näiden kahden asian välillä ei ole mitään käppiä, koska me tietysti oletetaan, että se organisaatio toimii niin kuin me ollaan ohjeistettu, jolloin tavoitetila ja tämä olemassa olevan tilan kuvaus on tavallaan sama asia. Mutta sitten jos puhutaan kokonaisarkkitehtuurista, niin mun näkökseni on sellainen konsepti, jolla ohjataan niin kuin pitkällä tähtäimellä tietojärjestelmien suunnittelua niin, että niistä tulee jossain vaiheessa tai niin kuin jollain harukalla. Mun mielestä se on sitten taas eri asia. Onko tämä ongelma? Jälleen en tiedä, mutta tämäkin on ehkä hyvä tiedostaa, että tässä on tämmöinen asia. Eli lopuksi sanoisin näin, että jos ihan mun koittaa tätä hahmottaa, niin ainakin kokonaisarkkitehtuurin näkökulma selvästi tuntuu liian yleiseltä ja abstraktilta, koska seulonta ja arvonmääritys se kohdistuu kuitenkin jonkin hyvin konkreettisesti olemassa olevaan tietoon. Samoin tietosuoja on mun mielestä sellainen asia, joka vaatii tarkempaa analyysiä. Mä voin kuvitella, että millään kovin yleisillä kuvauksilla pystyttäisiin hanskaamaan niin kuin yksityisyyden suojaan liittyviä kysymyksiä. Ja riippumatta siitä, mitä niin kuin lainsäädäntö sanoo jostain ansesta ja tosesta ja niiden tämmöisistä sisällöistä, niin mun on vaikea ymmärtää, että miten viranomaiset pystyisivät toimimaan lain mukaan, ellei niillä ole sitten semmoisia kuvauksia, mitä me ollaan tähänkin saakka tehty. Toisaalta tuntuu myöskin siltä, niin kuin mä tässä sanonut, että me tarvittaisiin jotain abstraktimpaa ja yleisempää näkökulmaa, joka uudella tavalla vähän pistäisi näitä asioita yhteen. Mutta kokonaisarkkitehtuuri ei näytä sellaista ihan tarjoaa, vaan musta tuntuu, että siitä kuvauksesta puuttuu jonkinlainen palikka, joka sinne pitäisi niin kuin lykätä jonnekin väliin tai sitä jotenkin kehittää. Että sitä, siinä on, se ei niin kuin ihan mässää. Olennainen kysymys on se, että millaisia mahdollisuuksia nämä kuvaukset tarjoaa niin kuin elinkaaren hallintaan? Onko se, miten me arvomääritystä tehtäisiin? Jos ei olisikaan enää tällaista, kun se on tähän saakka ollut tehtävä asiakirjatyyppohjasta, niin mitä se silloin muuten olisi? Voidaanko me tehdä sillä se, mitä me tarvitaan niin kuin riittävällä tarkkuudella? Ja voidaanko muutenkin sitten saavuttaa ne tavoitteet, mitä tällä asiakirjan hallinnalla on? Näin. Kiitoksia. Kiitokset Pekalle erinomaisen ajatuksia herättävästä esityksestä. Tämä varmasti herätti ajatuksia ja kysymyksiä. Onko tässä vaiheessa kommentteja ja kysymyksiä Pekalle? Ainakin jos olette sitä mieltä, että puhuin tätä roskaa, niin kertokaa sen. En tee sitä kehittä toistamiseen. Kiitos Pekka. Huomasin juuri tässä, kun sä puhuit perheestä, että mä itse asiassa olen Suomen perheen jäsen. Millä nyt kenelläkään tietysti jääkaupunkilaisilla on, mutta silti me olemme perheessä. Ehkä tämä kertoo nyt hyvin sen, mitä sä nyt tuoda tuossa esille. Että mun mielestä tämmöinen yhteinen tiedonohjaussuunnitelma, miksi sitä nyt sanoiskaan,
niin voisi olla se, mikä jatkossa palvelee myös sitä yhteentoimivuutta, mitä tuo tiedonvaihtava tuo tullessaan. Eli olen erittäin paljon samaa mieltä sun kanssa, ja jos sä luet sen pari vuotta sitten lähettämään jutun sulle. Olen lukenut. Joo, niin siinä on lopussa päätynyt ihan samaan lopputulokseen, että mä kannatan näitä ajatuksia. Kiitos siitä. Mutta ehkä siinä puuttuu se palikka vielä, koska mä oon huomannut sen, että GDPR niin monen muiden lakien osalta niin on vähän vaikeaa niin kuin kaikkien niitä velvoitteita täyttää, niin kuin sä sanoit. Ja mä en tiedä, mikä se semmoinen laki olisi. Et luulet sä, että tuosta pystyisi perustamaan jonkun tutkimusryhmän? Kyllä, mä kannatan lämpimästi ideaa tutkimustyömästä, mutta kysymys on taas sitten siitä, että kuka saa rahoittaa ja muuta, jos se taas tekee näitä töitä päätoimisesti tämmöisellä alueella. Mun mielestähän tämä olisi sellainen, mihin erityisesti tarvittaisiin, että mun mielestä se olisi sellainen, että jos jossain valtion korkealla tavalla, jos rahaa on, tosin siellä ei tätä enää ole sellaista tavalla, jos rahaa on, niin, mutta jos olisi, niin se varmaan kannattaisi tällaista projektia tietysti rahoittaa juuri sillä tavalla, että siinä olisi vain niin tutkimuspuolta ja sitten teitä käytännön toimijoita ja yhdessä katsottaisiin, että mitä tässä oikein tapahtuu ja mietittäisiin, että mitä tässä olisi parasta tehdä. Kyllä. No aika paljon sitä menee nyt organisaatioilla rahaa noita velvoitteiden täyttämiseen joka tapauksessa, jos ne tehdään yhdessä, niin tulisi paljon halvemmaksi noin niin kuin ylipäätänsä. Kiitos sulle ja ehkä palataan tähän vielä sitten joskus myöhemmin. Oliko muita kysymyksiä ja kommentteja? Niin, semmoinen kommentti, että täytyy allekirjoittaa aika paljon tässä asioita. Ja nythän tässä tapahtuu semmoinen, minusta täällä tapahtuu niin kuin organisaatiotasolla uuden tiedonhallintalain mukaan entistä enemmän. Siinä mielessä vallankumous, jos internet tarkoitti sitä, että meistä kaikista tuli ikään kuin NS-pikku informaatikoita, nyt meistä tulee kaikista organisaatioissa pikku tiedonhallinnan asiantuntijoita, asiakirjahallinnon asiantuntijoita, kun mennään sinne asiakirjan tasolle. Ja Pekka, se on valtava koulutuskysymys myöskin, että se sähköisessä ympäristössä todistusvoimaisen asiakirjan luominen, niin se vaatii sitä osaamista. Toisaalta nyt puhutaan väliaikaisesti, että sähde kakkonen, sitä aina on nyt jatkettu, mutta joku auditointimenettely varmaan jatkossa tarvitaan, että se takaa, että ne syntyy tietyssä järjestyksessä, oli ne mitä prosessit, mitä tahansa, joka tapauksessa niin tarvitaan. Ja nimenomaan siinä mielessä sun tämä esitys oli aika hyvä, kun siellä sitten lopussa näkyy, että siellä ei, että tarvitaanko AMSia, tarvitaanko TOSia, niin just tämän auditoinnin tai auditoitujen järjestelmien, ja joissa on tämä tärkeä master-tieto, niin sehän edellyttää, että meillä täytyy olla ihan asiakirjatason kuvausta jossain olemassa. Ja toinen seikka siinä juuri tämä, koska nyt itse ihmiset toimii aika pitkälti. Niin sehän edellyttää, mutta se on valtava koulutuskysymys. Ja sitä mä oon miettinyt juuri tässä uudessa tiedonhallintalaissa, että kun toisaalta siinä henki on, että isoja tietomassoja käsitellään, mutta kyllä siellä tarvitaan myöskin asiantuntijuutta ihan sen asiakirjan tason määrittelyssä. Koska se viime kädessä on se asiakirja, ja jossa kansalainenkin sen asiakirjan kanssa toimii. Ja niin kuin sitten viranomaisetkin toimii. Mutta sitten se iso kuva on tässä hyvä juuri, ja nämä, mitä Marja käytti puheenvuoron, tämä yhteentoimivuus ja muut, niin se on totta, ja säkin peräänkuulutti näitä asioita, niin sen kun näkisi jonain päivänä, niin se on tosi hyvä tavoite. Kiitos. Tässä oli Iitalla vielä edessä, ja sitten valitettavasti meidän täytyy mennä seuraavaan esitykseen, ettei aikataululla ahdo perässä. Kiitos kokonaisarkkitehtuurin esiin nostamisesta. Toivon, että se ei ole PASE. Vaikka termitipa otettiin pois laista, niin olen joskus aikaisemminkin todennut, että myönnän myyneisen sillä ehdolla, että kaikki ne kirjaukset vastuuden jakamisesta, koulutuksesta ja työvälineistä myös siihen arkkitehtuurin työhön saadaan sinne mukaan. Eli tarkoitus oli varmistaa se toiminta ja termistä jouduttiin sitten siinä Lehmän kaupassa luopumaan. Ehkä tuommoinen
Jos miettii asian ja asiakirjan hallintaa, arvonmääritystä, niihin liittyviä prosesseja ja kokonaisarkkitehtuuria, niin suosittelen kääntymään tanskalaisen aika lailla pohjattoman tietovarannon puoleen. Tanskassa sekä valtionhallinnon organisaatiot että kunnat on velvoitettu arkkitehtuurin työn tekemiseen ja kuvaamiseen, ja silloin siellä on mukana myös asianhallinta ja asiakirja ja arkistoprosessi. Perusasiat on englanniksi, mutta sitten kun menee kuvauksiin, niin sitten se on tanskan kielen peruskurssi, halusta tai ei. Luettu tanska on onneksi helpompaa kuin kuunneltu. En suosittele käyttämään saavutettavuusdirektiivin mukaisia äänipätkiä siellä sivustolla. Sen jälkeen meidän loppukin halutaan suomita kuvia. Mutta digitaliseer.tk ja sieltä löytyy aineisto. Hienoa. No, hyvä vinkki. Kiitoksia. Varmasti keskustelua heräsi enemmänkin, mutta meillä aikataulu painaa päälle. Meillä on päivän lopussa vielä mahdollisuus keskustella ja toki tauoilla myöskin käydä tätä keskustelua sitten täällä. Ennen lounasta meillä on vielä Susanna Kokkisen. Hän toimii asiakirjahallinnon päällikkönä Aalto-yliopistossa, on myös ollut hyvin aktiivinen tieto- ja arkistohallinnon ammattiyhdistyksessä, niin häneltä myös tämmöinen tämän profession näkökulma tähän aiheeseen.